Saara Saarela, elokuvaohjaaja ja tällä hetkellä myös elokuvaohjauksen professori Aalto-yliopistossa elokuvataiteen laitoksella. Ja mun rooli Tampereen elokuvajuhlilla on toimia XYZ-genre-kategorian tuomaristossa tänä vuonna. Varmaan tämä myös tämä genre-sarja syntyi siitä, että niin kun on ollut tarve myös niin kun lyhytelokuvapuolella niin kun, muodostaa niin kun, tai saada aikaan tämmöinen oma sarjansa niin kun nimenomaan genre- tai fantasia-elokuville, niin joissa on ehkä niin kun pikkasen toisella tavalla sitä elokuvallista maailmaa rakennettu tai ne tarinat voi olla niin kun monimuotoisia. Tarjontaa on ollut paljon ja niin kuin valintaa on tehty ja karsittu aika niin kuin monesta elokuvasta nyt tämä niin kuin satsi, mikä siellä näytetään. Eli kyllä minulla on niin kuin odotukset, että elokuvat ovat korkealaatuisia, omaperäisiä ja edustaa myös tämmöistä niin kuin genre-ajattelua niin kuin laajasti. Eli kun puhutaan genrestä, niin se usein mielletään niin kuin kauhuun tai horroriin, mutta että sitähän se ei ole. Genre tai fantasia ei tarkoita sitä, että siellä olisi välttämättä mitään yliluonnollista, mutta että se, että miten se on kerrottu ja minkälaisiin maailmoihin se sijoittuu ja niin kuin minkälaisia henkilöitä siellä pyörii, niin se on niin kuin, se on äärimmäisen mielenkiintoista ja odotan kyllä innolla. Se, miten mä katson niitä elokuvia, niin no ihan ensimmäiseksi täytyy sanoa, että niin kuin, varsinkin lyhytelokuvia on ihan mahdotonta verrata toisiinsa. Eli se, että niitä ei katso niin kuin sillä lailla, että ai tämä oli tämmöinen ja tämä oli tämmöinen ja miten ne niin kuin vertautuu toisiinsa, vaan pikemminkin niin kuin sitä on aina pakko katsoa vaan sitä yhtä lyhytelokuvaa itsenäisenä teoksena ja niin kuin löytää siitä teoksesta jokin sellainen arvo tai asia tai tarina tai lähestymistapa tai maailma tai muotokieli tai näyttelijän työ tai joku asia, joka niin kuin koskettaa ja joka tuo ajatuksia niin kuin esiin mulle katsojana ja niin kuin kokijana ja elokuvan kokijana. Et tämmöisiä asioita mä niin kuin sieltä koitan poimia.